I can read and so can you. Oh no. It seems you Voi already ei, blew certain vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat televisio. Sinulla on 5 mahdollisuutta. You haven't turned off your device. Now you lose your Et chance. sammuttanut You televisio. have 4 chances Nyt left. menetit Please turn off your mahdollisuuden. device. Sinulla on 4 Another mahdollisuutta. chance. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. Seriously. You haven't listened to us again. Vakavasti. Etkö Come on. kuunnellut meitä All taas? right. Älä 3 viitsi. chances. Selvä. 3 More mahdollisuutta. time. Jos Then ohitat something meidät bad vielä is 3 gonna happen. kertaa, jotain Turn off pahaa your tapahtuu. device. Sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailet. Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttuu. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisin hermoni. Vanna, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekunnin aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. That's it. You asked for it. Siinä se. Sinä pyysit tätä.